Morjesta, morjesta. Vielä löytyy luottoa. Pakko löytyä vielä luottoa. Huomenna matsiin. IFK Pelikaas, osa 4. Tilanne on yksinkertainen. Pelikaas johtaa 3-0 ja sarja on katkolla. Pelataan veitsi kurkulla. Näistä matseista tähän mennessä on sanottavaa, että onhan toi aivan jäätävää, hämmentävää paskaa suorittamista. Mut mun mielestä myös Pelikaas on ollut askeleen koko ajan edellä ja parempi, pelannut todella hyvin. Että me saatiin kyllä aika paha vastus verrattuna Kärppiin. Jukurit on osoittautunut juuri niin heikoksi myöskin, mitä mä ajattelin. Mutta kyllä silti, jos tää menee 4-0, niin äärimmäinen häpeä. Se on, sanotaan, että helvetin pettynyt on siitäkin, että jos pudotaan tyyliin, vaikka otteluvoitto on 4-2, 4-3, että pystyttäisiin nyt vielä tekemään nousua. Mutta jos tämä oikeasti menee 4-0, niin kyllä tämä on niin helvetin hävettävä suoritus. Todella, todella hävettävä. Kyllä niin kuin loppuu huumori kohta kesken siinä mielessä. Täytyisi kyllä oikeasti jätkien vaan jollain tavalla löytää ne maalihanat tuossa kotipelissä. Niin toivo voisi vielä herätä. Tästä tilanteesta on vain kerran noustu. Espoon Blues on noussut 3-0 takaa jo asemasta voittoon pudotuspeleissä. Mutta nykyisen pudotuspelihistorian aikana se on ainoa kerta, kun 3-0 tilanteesta on noustu. Nyt täytyy, siitä lähdetään, että IFK on nyt toinen, joka tekee sen tempun. Mutta erittäin vaikeatahan se on. Voisi sanoa, että lähes mahdotonta. Todennäköisyydet on pienet. Mutta tosiaan, niin kyllä nyt siitä lähdetään vähintään, että huomenna otetaan voitto. Meikäläinen menee paikalle. Pahimmillaan joutuu siinä todistamaan IFK:n kesälomaa ja rantapallojen heittelyä ja viimeisiä taputuksia joukkueelle, että kiitos tästä paskasta. Lähettiin isona mestarisuosikkina. Ollaan lähellä pudota 0 voitolla playoff. Jos näin käy, niin onkin mielenkiintoista kuulla, mitäs sitten Salmelainen ja Peltonen selittää, koska viime kaudellahan Salmelaisen selitys oli se, minkä mä nyt tietysti vähän toisaalta ymmärrän, meillä oli aika huono joukkue tähän verrattuna, mitä nyt on, mutta ollaan suorittamassa huonommin tällä rosteriltaan selvästi parhaimmalla liigajoukkueella. Siinä ei niin kuin, rosterissa ei juuri kukaan ole samalla tasolla, jos katsotaan nimiä. Budjetti ei ollut kaikista isoin, mutta joka tapauksessa, niin kyllähän tässä nyt selvänä mestarisuosikkina lähdettiin toisin kuin viime kauteen ja sitä edelliseen. Peltasen kolmas kausi. Pelit on kesken. Katsotaan. Nyt täytyisi sitä sydäntä löytää. Ja täytyisi löytyä näistä Joonas Brask, Eetu Koivistoinen, Jori Lehterä. Tällaisista pelaajista, kokeneista pelaajista ja pitkäaikaisemmista IFK-pelaajista. Juha Jääskä, kumppanit. Oikeastaan Juha Jääskä on mun mielestä yksi niitä harvoja näissä tappiomatseissa, joka on oikeasti pistänyt kroppaa likoa täysillä koko ajan. Ja niin kuin taistelut sillain oikeasti lokolle, että muuten aika moni on näyttänyt semmoiselta virkamiesmäiseltä. Lehterä yrittää, jakelee hyviä passoja edelleen, mutta se ei näy tulostaululla. Ja se joukkuepelaaminen on silti erittäin heikkoa. Osittain johtuu juuri siitä, että Pelikaas on ollut todella hyvä. Ja mä niin kuin oikeasti, jos tää nyt menee 4-0, niin mä en tiedä enää, mitä oikeasti sanoa. Äärimmäinen häpeä siinä kohtaa. Ja sitten vielä ykkösiin hukki Lahden Pelikaas. Joo. Mutta nyt lähdetään sitten siitä, että huomenna sarja 3 yhteen ja sitten lähdetään Lahteen, missä onkin sitten varmasti erittäin vaikea voittaa tällä hetkellä. Että 2 ryöstöä sun muuta ja
Pieni sananen vielä nyt vaikka tuohon Ilves-Kalpa-matsiin. Tänään on maanantaina kolmas matsi Nokia-areenalla Ilves-Kalpa. Kalpa johtaa otteluvoitoin 2-0, eli siellä mahdollisesti myös oltaisiin nyt suurta yllätystä rakentamassa, suurempaa kuin tämä mahdollinen IFK-tippuminen mun mielestä. Mutta katsotaan, tämän päivän matsi määrittää nyt aika paljon sitä Ilveksenkin kohtaloa, että saavatko he sitä kurssia käännettyä. Mä en ole paljon niiden pelejä ehtinyt katella. Tänään aion katella, miten tuossa nyt sitten oikeasti käy, millaisella viiliksellä Ilves siellä on. Mä oon ymmärtänyt, että Kalpa on pelannut sitä omaa erittäin luistelevaa joukkuepeliään. Liigan luistelevin joukkue, ja ainakin toistaiseksi sen on näyttänyt kantavan hedelmää. 2-0 Sporttia vastaan ja nyt 2-0 tilanne. Ei tappioita playoffeissa vielä. Ja niin, kyllä se siitä niin kuin. Tämän päivän matsi määrittää aika paljon sitä, että pystyykö Ilves kääntämään kelkkaa 2-1. Ja se sarja on sitten aivan uusi. Että toki Kalpalla siinä sitten kotietu ja kova kotijoukkue, niin jos Ilves tänään voittaa, niin sitten uskon, että nähdään tiukka sarja vielä, jopa Game 7, mutta siihen 3-0, niin sitten kohtalo, sama kohtalo kuin HIFKillä, niin on lähellä 3-0. Joo, mitäs muuta? No, Jukurit ei nouse. Se ei ole mikään yllätys mulle. Aivan kuten mä oletin, Jukurit sulaa aivan täysin playoffeissa. Jos me oltais saatu ne vastaan, niin oltais voitettu melko varmaan kanssa 4-0-4-1, mitä nyt ehkä Kärpätkin sitten, mahdollisesti jopa 4-0. TPS on pistänyt kans mielenkiintoisesti tuota luistelua liikkeelle sun muuta ja antanut ihan hyvää haastetta, mutta se näyttää nyt siltä, että kun toi Nokia-areenalla menikö peräti 4-0 ja ei maalia Tepsille, nyt sitä väsymystä alkaa näkymään ja Tappara alkaa löytää sitä konetta ihan selvästi siinä ja mä uskon kyllä nyt aika vahvasti siihen, että Tappara menee sillä 4-1 voitoilla jatkoon ihan niin kuin ennustin. Nyt ei ole yllätyksenä kenellekään tulisi, mutta kaksi sarjaa menee käsikirjoituksen mukaan ja kaksi sarjaa on menossa yllätykselliseen tulokseen. Pelikaan HIFK. Hiukan pienempi yllätys. 4-0 on kyllä suuri yllätys. Mutta sitten mahdollinen Kalpan jatko olisi aivan, voisi puhua kyllä omalaisesta sensaatiosta, koska Ilves on nyt kuitenkin se suurin mestarisuosikki mun papereissa ainakin tällä hetkellä. Mutta jos nämä pelit nyt etenee tähän tahtiin, niin mä alan uskoa siihen, että esitysten perusteella, että seuraavaksi Kärpät on se suurin suosikki. Mä en jotenkin tuohon Tapparaan niin kuin usko sillä lailla, että jos tämä nyt jatkuu tällä lailla, niin no totta kai Pelikanskin myös, mutta sitten oikeasti siellä välierissä mitataan sitten myöskin sitä hommaa, että todennäköisesti siinä. No eihän sitä nyt vielä vastustajasta tiedä, mutta Kärpät on aina pitkään ollut playoff-joukkue ja on sitä nytkin, niin tulee kuka vaan vastaan, niin kyllä he tiukoille laittaa, että siinä, jos nyt oikeasti Ilves putoaa, niin katsotaan sitä sitten, mutta Kärpät kyllä ehkä mun mielestä sitten alkaa olemaan suosikki, jos ei IFK osaa aivan mahti virettä ja kyllä se peli kanssa tietysti. Onhan se aika statementti, jos heittää 4-0, niin voi voittaa kyllä sitten jokinet vaan, voi sanoa. Että. Mutta joo, katsotaan nyt sitten. Kyllähän se tietysti mahdollisesti se Pelikanskin voi nostaa sitten ykkössuosikiksi, että se on tosi vaikea on sanoa siinä kohtaa. Mutta jes, näillä mennään tänään. Mä seuraan Ilves-Kalpa-matsia, mihin se sarja kehittyy tosta ja huomenna matsiin ja jotain varmasti pelipäivä vlogivideota sitten tulee ilman muuta.
kävi miten kävi. Se on nyt niin kuin hyvää alkavaa viikkoa ja tsemppiä kaikille joukkueiden kannattajille. Heille, joilla menee vähän paremmin ja heille, joilla menee vähän huonommin. Sellaista. Muistakaa tykätä, kommentoida, niin posia kuin nekaa. Tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehneet. Ja omasta puolestani kerron, että en ole luovuttanut. Ylpeästi punainen päällä, että luovuttamaan ei lähetä ennen kuin viimeinen naula on arkussa. Tää on meidän IFK, ei muita oo. Syntymästä kuolemaan, HIFK, ei. I'm out.